Nyt on sen aika, nimittäin mulla on tässä edessä 7,8 kiloa ja ripsejä. Ja niistä tulee kilokaloreita ainakin pakkauksen mukaan yli 15 000 kilokaloria. Toki tässä ei ole syötävää ihan niin paljon, että ei ole 7,8 kiloa syötävää, mutta paljon tässä on. Mä oon taas ruvennut tosi aktiivisesti voimailemaan ja silleen, jonka takia mä oon nostanut myös painoa. Joten tänään on vähän erilainen video ja mä haluan vastata teidän johonkin treenikysymyksiin, mitä mulle tulee tosi paljon muutenkin. Niin tässä se nyt on. Ensin mä haluan syödä. Vähän onnistuu hyvin nää ripsit. Okei, toi oli ihan törkeen hyvää. Ja nyt... Täytyy onnistaa mun sormen jälkeen, kun se on niin rasvanen. Treenaamiseen liittyen, söisinkö näin paljon? Jos en treenaisi, niin en todellakaan. I train to eat, vai miten se sanotaan. Mutta itse asiassa, silloin kun mä en tee haasteita, mä syön niin kuin kalorimäärällisesti enemmän, jos mä haluan voimaa. Eli silloin kun halutaan olla vahva, niin pitää olla iso, varsinkin jos on vapaa painoluokka, niin kuin itsellä tulee olemaan tulevaisuudessa. Tai varmaan söisin yhtä paljon, jos en treenaisi, mutta olisin todella lihava. Seuraava. Söisin yhtä paljon sen takia, koska mä rakastan ruokaa. Seuraavaksi, vitsi mulla olisi niin kova nälkä, mutta seuraavaksi mutta miten on natuna penkannut 200 ja itse asiassa nyt se on 205, niin ihan yksinkertaisesti se, että mulla on todennäköisesti siihen todella hyvät geenit. Ihan se vaikuttaa hyvin paljon siihen, kuinka paljon lihasvoimaa voi saada. Sekä se, että mä painan yli 130 kiloa. Aina kun mä oon penkannut yli 200 kiloa, niin mä oon painanut 125 kiloa vähintään. Ja mä oon treenannut nyt 9 vuotta salilla. Mulla kesti noin puoli vuotta, että mä pääsin 140 kiloa. Ja siitä melkein 6 vuotta sitten, että mä pääsin ekaa kertaa penkkaa 200 kiloa. Ihmiset epäilee, että 200 kiloa ei pysty penkkaamaan natuna, niin niille mä sanon, että tällä hetkellä Ammattilaisliiton maailman ennätys on 335 kiloa ja se kohta varmaan rikkoontuu. Niin meinaatteko te, että vaikka roinasta saa ihan varmasti hyötyä ja niin kuin näytetysti paljonkin siitä hyötyä saa, niin meinaatteko, että se hyöty olisi niin paljon, että roinalla voit penkata 335 kiloa, mutta natuna et pysty edes penkkaa 200 kiloa. Et ei siitä nyt yli 70% tai jotain, niin sitä hyötyä kuitenkaan saa, vaikka siitä paljon hyötyä saakin. Yes. Voisiko joku järjestää Suomessa ripsien syöntikisan? No, monta kertaa viikossa tällä hetkellä käyn treenaamassa ja minkälainen jakosuus mulla on, eli monta kertaa viikossa oikeastaan treenaan lihasryhmät, niin no mä treenaan noin 4 kertaa viikossa kovaa salilla, mutta käyn salilla kyllä joku 6 kertaa viikossa. Ja mulla tulee jokainen lihasryhmä 3 kertaa viikossa. Mä en mieti lihasryhmäkohtaisesti, vaan liikesuuntakohtaisesti enemmänkin, että mitä mä teen. Eli ylävartalon liikkeitä tulee penkki- ja leuanvetoon, muut perusliikkeet tulee 2-3 kertaa viikossa ja sitten samaan jaloille, eli kyykkyä tulee 3 kertaa viikossa ja maastavetoa kerran viikossa ja niille sitten yhden jalan variaatioita myös tulee pari kertaa viikossa. Ja ehdottomasti suosittelen jokaiselle, että
jalkoja jos treenaa, niin siellä olisi ainakin pari yhden jalan variaatiota, mitä sitten tekee. Nyt haluan syödä lisää. Huono idea pitää tälleen Q&A, koska mä haluaisin olla vaan hiljaa ja syödä. Niin nyt mun pitää vastailla kysymyksiin. Siis mun pitää taas vastata kysymykseen. No moni varmaan tietää, jos IG:ssä seuraa, niin harrastan myös tai kilpailee otevoimailussa. Ja mitkä on parhaimmat otevoimaliikkeet minun mielestä, niin mitä perussalilla pystytte tekemään on se, että kun teette maastavetoa, niin nousette myötäotteella ilman peukalolukkoa niin pitkälle kuin mahdollista ja sitten vasta ihan lopussa otatte käyttöön ne remmit, eli ette ota heti alusta käyttöön, vaan oikeasti, että se ote feilaa ja sitten vasta ne remmit. Toinen on, pystyy ihan levypainoilla, aloitatte vaikka, että otatte 10 kilon metalliset levypainot, pistätte ne vastakkain sille, että on sileät puolet ulospäin ja yhdellä kädellä tai kahdella kädellä alkuun yritätte ottaa niillä vaikka aikapitoja tai ihan toistoja maasta. Ja sitten yksi, mikä on ihan hyvä lavanhallintaa ja otevoimaa myös, niin on yhdellä kädellä roikunnat silleen, että pyritte estämään pyörimisliikettä. Jos haluatte maastavetoa lisää otevoimaa, niin sitten ihan maastavedon loppuun otatte sitten aikapitoja silleen, että se tanko on pikkasen reisissä irti, että se ei ole ihan kiinni niin jollain tietyllä painolla. Lisää ruokaa. Rannekäännöt ja tällaiset ei paranna teidän otevoimaa juurikaan. Ei se syönyt niitä kunnolla. Jäi ainakin 20 kiloa lihaa. No sitten on vähän tarkempi kysymys se, että miten mä treenaan sitä mun penkkiä, niin mä treenaan tällä hetkellä penkkiä kerran viikossa kovaa ja sitten siihen tulee yksi kevyempi penkkitreeni. Se, että suosittelenko mä sitä jokaiselle välttämättä, niin en jollekin ihmisille, jos on pienenkin kokoisempia tai nainen, niin voi ihan hyvin toimia sellainenkin, että penkkaa jopa 3 kertaa viikossa. Jotkut huiput penkkaa jopa enemmän. Tai sitten voi toimia se, että penkkaa kerran viikossa ja kerran viikossa kevyesti. Se on hyvin yksilöllistä. Se ei ole voimassa yksilöllistä, että jättäkää aina varaa treeneissä, jos te haluatte voimaa. 1 tai 2 toistoa varaa. Ei tarvi mennä feilueen. Vastaan aika lyhyesti näihin kysymyksiin, niin pistäkää kommenttia, jos olette eri mieltä, niin pystyn paremmin perustelemaan. Jos olet aloittelija ja mietit, että millä sä kehityt penkissä tai yleisesti ottaen millä sä saat lihasvoimaa, niin aloittelijana ihan millä vaan. Jos jaksat käydä salilla, niin se on se kaikki. Se, että sä jaksat käydä salilla, on kaikkein tärkein asia. Olenko kokeillut Atlas-kiviä, niin kyllä. Ei kyllä mitään hyviä suorituksia niistä. Vielä. Pääseekö kun nostat kyykystä painoa niin pieru, niin kyllä. Jos ei ole koskaan pierassu salilla kesken jonkun kovan ponnistuksen, niin onko edes käynyt salilla? No siinä oli jo 2 vastausta. Nyt syön lisää. Käytänkö anabolisia steroideja, niin en. Ja mä oon siis hyvin suvaitsevainen, mitä tulee siihen, mitä ihmiset haluaa tehdä omalla kropallaan itselleen, jos se on
jos he ihmiset ovat täysin järjissään ja se ei haittaa millään tavalla muita. Mutta ihmiset, jotka hoinaa testatuissa liitoissa, varsinkin kun voimailupuolella on mahdollisuus kilpailu ei-testatusliitossa, jos haluat, en sano, että kaikki testatut urheilijat on puhtaita tai että kaikki ei-testatut urheilijat käyttää, mutta olet ihan täyttä jätettä, ihmispaskaa, jos hoinaat liitossa, missä testataan. Ja syy, miksi mä en itse käytän, niin mä en ole ihan varma, että mikä se perimmäinen syy on. Mä en juurikaan käytä alkoholia, en ole ikinä käyttänyt huumeita tai en polta tupakkaa, edes ei tee mieli, niin liittyykö se mulle jotenkin siihen. Myös paljon on ollut mahdollisuuksia käyttää huumeita ja siihen yritetty painostaa, mutta ei vaan ole koskaan napannut käyttää. En näe siinä tarvetta. Ja hoinan käytössä taas se, että jos mä rupeisin käyttää, niin musta vaan tuntuisi varmaan niin paskalta jotenkin se, että mä en kokeillut saavuttaa sitä, mitä mä pystyn saavuttamaan ihan naturellinen. Siinä nyt jonkunnäköinen vastaus siihen. Ja tietenkin aikaisemmin jo vastasin vähän, että miten on mahdollista, että tekee jotain X-asiaa natuna. Vieläkin on erittäin hyvä, mutta hitto tää rupee hikoiluttaa. Tää liha. Milloin kiinnostuin voimaharjoittelusta? No kyllä se siitä alusta lähtien on ollut se kiinnostavin asia, mitä tehdä. Niin kuin 2010 sen jälkeen, kun lopetin jalkapallon. Miksi voima mua kiinnostaa, niin en osaa sanoa. Se vaan kaikista ihmisen ominaisuuksista, mitä nyt pystyy treenaamaan, niin on itselle se kaikkein mieleisin ja vaan äärimmäisen hienoa olla törkeen vahva, penkata paljon ja syödä paljon. Jokaisen lapsen unelma. Toi kello on siis tuossa taustalla ihan vaan todistamaan ainakin jonkun verran, että mä en tässä huijaa jotenkin. Helpoin tapa saada lihasmassaa. Helpoin tapa saada lihasta on tykätä kuntosaliharjoittelusta, koska sit se salilla käyminen ei ole mitenkään vaikeaa, koska sä haluat mennä sinne. Nyt se Jesse käytti sitä. Milloin Jesse käyttää sitä dippiä? Miksi se dippi on tossa vieressä vaan, jos Jesse ei edes käytä sitä? No nyt se käytti. Treenaanko tällä hetkellä millään systeemillä vai ihan omilla ohjelmilla, niin kyllä oon itse ohjelmoinut käytännössä aina. Se ei ole paras tapa ei ole välttämättä itse tehdä omia ohjelmia, vaikka olisi kuinka osaava voimaharjoitteluun liittyen, koska omalle kohdalle ei osaa ajatella objektiivisesti tai näkee niitä virheitä, mitä tekee yhtä hyvin kuin sitten joku ulkopuolinen henkilö osaisi. Itse tosi paljon nautin siitä itse ohjelmoinnista ja itse myös tykkään treenata tosi laajasti kaikkea, niin sit se on helpompi itse vaan tehdä ne ohjelmat.
Ah! Ensin Niilo 22 ja nyt tämä. En tiedä ymmärtääkö ihmiset, kenen nyt viittasin, mutta kyllä Suomesta vaan tulee hienoja tubettajia. Enkä siis todellakaan niinku yritä ketään henkilöä näillä mun jutuilla morkata, vaan aidosti nautin heidän aitoudestaan ja siitä, että tekevät mitä haluavat. Olen syönyt liikaa lihaa. Oikeasti yrittäkää tehdä mitä ajatusta vaativaa työtä sen jälkeen, kun te olette syönyt joku melkein 6 tai 6,5 kiloa ripsejä. En jaksa enää vastata kysymyksiin. Mä vaan haluan syödä. Tää oli tosi mukava video kuvata. Kyllä huomattavasti erilainen mitä nämä mun muut. Todella paljon höpöttämistä. Ja vielä sellaista, mikä ei varmaan suurimpaa osaa edes kiinnosta. Paitsi minua itseään, kuten huomaatte. Mutta ehkä vähän yritetään tähätäkin tähän, että jatketaan just sellaisten videoiden tekemistä, mitä kiinnostaa. Ja tänään mua kiinnosti istua reilu tunti kameran eessä syödä ripsejä ja vähän vastailla ihmisten treenikysymyksiin. Se oli 7,8 kiloa ripsejä. Pistäkää lisää kyssäreitä kommenttiosioon ja jos haluatte vähän parempia perustelua johonkin mun vastaukseen, niin niitäkin saa laittaa. Sekä tietenkin se, että mitä haasteita Jesse seuraavaksi tekee.